welcome. My name is Arttu Hiltunen. With me is Randy Savela. Hello. We were supposed to do this in English, and we did. And then they said it. We should be better doing this in Finnish. I don't know why. Can you imagine? Kyllä mä voin ymmärtää hyvinkin, että niin minkä takia saman tien tuli viesti, että joo, tehkää vaan suomeksi. Pysytään siinä, mitä osataan. Eli heipä hei ja tervetuloa seuraamaan vuoden 2019 Prodigy Pro Tourin kolmatta osakilpailua Oulun Virpiniemestä. Minä olen Arttu Hiltunen ja minulla on tällä kaverina jälleen Rauli Randy Savela. Heittoina meillä on tässä tänään ensimmäisellä kierroksella Lauri Lehtinen, Väinö Mäkelä, Oskari Wikström ja Antti Turpeinen. Näistä Antti Turpeinen on Oulusta ja kolme muuta asuu nykyään Jyväskylässä. Ja jos joku ei tiedä, missä Jyväskylä on, siinä se on Laukaan ja Korpilahden välissä. Sieltä tulee näin kovia frisbee-golfaajia. Rauli, sinä olet itse mukana pelaamassa täällä Pro Tourilla tuolla Virpiniemessä. Miltä tuo rata tuntui sulle? Ehkä siellä olisin muutaman väylämuutoksen olisin tehnyt, että niin ehkä ottanut par numeroa pikkusen pienemmäksi, mutta niin ihan oli kelpo rata, että ei ole mitään valittamista ja oli hauska heitellä. Aivan, aivan. Sinänsä tässä on paljon tämmöistä hyvin kaunista suomalaista maisemaa tarjolla, että mäntymetsää ja sinisiä koreja. Joo, tässä meillä on ensimmäinen väylä, mikä on jotakuinkin justiin semmoinen, miltä se näytti, että niin, hieman alamäkeä, ei ole auttia. Heitetään midari tai putteri, mikä heitto sitten tuntuukaan mukavimmalta, että ei ole kovin kovaa, ei tarvi heitellä tuohon alamäkeen. Lauri aloittaa siinä kiekolle, joka näyttää midarilta ja ottaa huomioon, että meissä on discraftin pelaaja, mutta kysymys on varmaan butsia. Pitkäksi se menee heti? Joo, siinä olisiko se ensimmäisen väylän jännitys, niin annettiin vähän enemmän mitä tarvii. Varmasti näin ikään. Mutta Vänehän on kokenut kaveri, se on kiertänyt näitä kisoja jo monta vuotta, vaikka ikää ei vielä hirveästi ole. Ja Väinöhän johtaa Pro Touria kahden ensimmäisen kilpailun jälkeen. Ja muistako oikein muuta, että oli Tampereella, niin pelas Sudarit tuon Lehtis Laurin kanssa? Kyllä oli Lauri ja Väinöhän siellä taisteli. Lauri vei silloin pitemmän korren ja nyt katsotaan, miten käy tällä kertaa. Antilla karkaa muuten todella pahasti pitkäksi toi. Joo, ja Antti kun on vielä vasuuri, niin silloin tää on hieman haastavampi väylä varmaan, että kun pitää saada pientä semmoista turnoveria tuohon kiekkoon aikaa. Että. Kyllä. Oskari tykkää heittää kämmentä nykyään aika paljon ja tässä olisikohan MD5. Veikkaanpa. Kyllä varmaan. Onpa hyvä heitto kyllä, just siinä minnekin halusikin. Siinä se monttu on niinku ihanteellinen kohta, mihin sen saa ja hienosti kyllä heitti tuohon, että skippasi suoraan siihen monttuun. Antti haki vaan kori alle tuosta, mutta katsoppa sitä Lahden ilmettä. On sen näköinen, että nyt ei muuten pelata layuppia. No. Ihan hirvittävä putti. No ärsyttää vähän kahtoa näitä. Se on ensimmäinen kierros, ensimmäinen putti. Joo. Niin tuolta, sehän oli hirveän pitkäkin vielä. On. Joutuiko se kiertää tuon puun vielä? Antsalla kierti. Aivan mieletön suoritus. Ihan hirveä putti. Onpas kyllä kiva nähdä tämmöistä aloitusta. Ja siinä on, Oskarikin jäi yli kympin putti. Ai. Pikkusen ylös, pikkusen vasemmalle. No Prodigyn korit on kyllä vähän armottomia sen suhteen, että jos se ei ole keskellä, niin sitten se on ulkona. Joo, tai jos ei ole tarpeeksi vauhtia kiekossa, niin se nopeasti myös ponnahtaa pois, mutta niin. Se on näin. Väinö tietysti Prodigyn pelaajana tietää, miten näihin koreihin pelataan ja nappasi sitten nätin birdin itselleen. Joo. Oskari ja Antti nostelee paarit tästä näin ja päästään väylälle numero 2 tämän jälkeen sitten. Mites kakkosväylä? Kakkosväylä taitaa olla niitä vähän pidempiä väyliä. Joo, eli meillä on tulossa par 4 väylä ja tässä näkyykin hienosti tuota väylää. Eli siinä aluksi kaarretaan vähän vasemmalle, jonka jälkeen tuonne kun jonnekin mutkan nurkille kiekko saadaan, niin sieltä semmoinen mukava kämmen lähestyminen. Mutta sillä puhun tästä väylästä vähän varoen, koska siis oikea pelihän on heittää tuonne puitte ylite vaan iso tyhmä haiseri. Se on varmasti näin. Lauri tosin tunnetaan siitä, että se ei ihan joka paikassa sitä isoa haiseria pelaa, vaikka siihen olisi
mahdollisuuskin. Ja pelasi tuommoisen nätin, varmaan midari heiton tuohon. Aika erikoinen ratkaisu, sillä niin Laurillakin kyllä riittää tuota distance. No niin, Väinö näyttää vähän mallia siinä. Nyt, että nyt lähtee komaisesti. Se on näille kavereille tuo heitto on huomattavasti helpompi, kuin että yrittää hienosti väylää pitkin pelata. Mites Antti Vasurina? Silloin mahdollisuushan varmaan tosi kauaskin tää. Joo, Vasurilla se on siis. Minä taisin nähdä yhden vasuuriheiton, joka oli ehkä, no veikataan nyt vaikka 40-30 metriä korilta, että niin sai tuota mutkaa pitkin menemään aika mukavasti. Very nice. Antilla vähän tarttu oksiin tuossa matkan varrella, mutta jäi silti ihan hyvää pelipaikkaa. Oskarilla varsinkin tuota kättä riittää kyllä. Ja vähän liikaakin, kun pikkusen flippasi flätiksi tuo kiekko ja sitä ei tietysti haluta. Mutta niin, sinne se taisi valua. Tässä on tämä, että Lauri pelasi väylää pitkin, niin sillä on vielä hirveän pitkä matka tuosta tuonne korille. Ja onpas komea ansa heitto. Vau. Wow. Taisi olla midari vielä. Varmaan joo, tai fairway driver. Ja sinne se korin mitalle pikkusen oikean puolen ojaan meni. Ja mä veikkaan, että se on ringissä. Oli kyllä hieno heitto. Oskari hakee vaan piikkihyssejä, joka vähän vajaaksi jäi teosissa. Sinne jäi 14 metriä putottavaa varmaan tosta. Ja korin takana on tosiaan heti tuo oja, että sinne sitten, jos ohi puttaa, niin kiekko jää kuitenkin aina vähän etemmässä. Joo, siinä Anttikin jää vähän vajaaksi, mutta niin katsotaanpa miten Väinö painaa tästä, että niin jonkin sortin skippi for. Joo, ei skippi forea ollut siinä. Meinasin sanoa, että niin jos tuossa korkeata forea, niin se lentää nopeasti tuonne ojaa, että mieluummin pompauttaa sitä tietä pitkin vähän matalemmalla. Kyllä. Oskari ottaa nostopaarin siitä. Vain vähän ehkä runas, mutta lyhyeksi jäi sekin. Lauralle jäi birdie-putti-paikka ja taas on tuo kotkan katse silmässä. No. Ohohoi. No. Onpa kyllä komea aloitus Laurille. 2-2. Tää nyt menee vähän epäreiluksi. Aivan törkeä hieno putti. On kyllä. Ja toinen perä. Kyllä. Tuo on se alku, mitä haluat. Se on just näin. Kyllä tuossa varmaan ne itsevarmuus vähän nousee. Lauri jatkaa siitä, mihinkä Tampereella jäi. Se oli Laurilla se Tampereen kisan voittava putti. Oli varmasti joku 20 metrin. Aivan mieletön putti silloinkin. Silloin ratkes sudarit sillä. Eli kolme paaria ja yksi birdie tältä väylältä numero 2. Sitten tullaan väylä numero 3. Tämä on jossain määrin vähän kinkkinen väylä, vai mitä sanoo? No tässä on tämä lähestyminen, on tämä väylän vaikeus. Että niin avauksen haluaa tuohon mäen päälle, taikka vaikka vähän pitkäksikin siitä mäestä, jos riittää rukkasta. Tietysti siinä on nuo sähkölinjat, jotka ei pitäisi tulla millään tavalla peliin nimimerkillä, osuin 3 kierrosta putkeen siihen. Mut Lauri aloitti komeasti. Se on täydellinen paikka. Justiin tuolla vasemmalla, se oli sweet spotissa. Katsotaan, pystyykö Väne pistää samanlaista. Sieltä oikeita reunaa pitkin, mutta feidaa ja tosta taitaa olla mahdollisesti jopa semmoinen oikoreitti tuohon. Joo, siellä on se on vähän tiukempi tuolla, kun pitää mennä sieltä puitten läpi, mutta niin siellä on kyllä muutamia väyliä, mistä pääsee korille, ja sinne varmaan oli Anttikin menossa. Joo, harmillisesti löytyy tuo oikea reuna ensimmäinen puu sitten tuolla mäen päällä. Siellä kuitenkin onneksi mäen päälle päästiin, että siinä ei sitä ongelmaa jäänyt, mutta Ai. Tuo Oskari ei ole hyvä paikka. Oskarille jäi kyllä paljon tehtävää tosta. Iso kämmeheitto sinne ja näytti osuvan vähän oksinkin. Joo, ei varmaan mennyt ihan haluttuun paikkaan. Katsotaanpas mitä Antti tekee. Että niin. Sillä puhuin, että tämä lähestyminen on tässä vaikea, varsinkin tuota väylää pitkin. Että siellä on tosi paljon noita oksia eessä noiden puita tuolla korkeammalla. Anttikin löytää oksat sieltä sitten. Joo, se on vähän ylämäkeen tuo kori, niin siinä kuitenkin tarvii pikkusen ilmaa, kun kiertää nuo puut tuolta. Väinölle jää hieno tämmönen mäntykuja tähän näin, ja Väinöhän kyllä osaa näitä metsärännejä heitellä kyllä. Ja sinne. Joo, kyllä.
ringissä ollaan, eli pitäisi olla tyytyväinen tähän suoritukseen. Erittäin. Lauri hakee sieltä kämmenillä lähäriä ja aivan täydellinen. Aivan mahtava lähäri oli siinä. Lauri on kyllä aloittanut upeasti tämän. Kyllä, siinä ollaan nyt laitettu muille vähän mallia, että tämä on tämän päivän tahti. Oskarillakin näyttäisi tulevan oikein hyvä kämmen sieltä, mutta silti jäi yli 10 metriä paariputtiin tuosta. Joo, se on tuota niin, se on tässä videolla, se ei näytä ihan samalta, mutta kun menee tuohon itse paikalle heittämään sitä kämmentä, niin se on tosi korkea, mitä siihen pitää saada se, niin se tekee siitä vähän semmoisen vaikeamman, että... Oi! Mutta hieno putti. Hysse putti tuolta ja tosiaan jäi toistakymmentä metriä putattavaa paaria. Ja nyt varmasti on kyllä tyytyväinen tavallaan siitä, että ei tullut isompaa lukua tähän, vaikka oli vähän heikohko avaus. Kyllä oli siinäkin hieno putti. Ja Väinö naulaa ylös, mutta riittävän kovaa, niin se jää sinne sisään. Kyllä, ja... No sieltä Antti nappaa paarin korttiin ja oletetaan, että Lauri saa varmaan birdin tästä. No siltä näyttäisi ja huikea aloitus kyllä, kolme peräkkäistä birdia. Ja tässä ollaan hyvin samanlaisessa tilanteessa kuin Tampereella, että Lauri ja Väinö näyttää muille mallia. Joo, siellä pitäisi vähän Antti ja Oskarin piristyä, mutta... Ja nyt ollaankin tässä... Väylä 4, par 5. Ja tässä mä vähän puhuin, että se on 242 metriä ja tuo metsä on melko avoin tuolla. Että se on hirveä anteeksi antava, että sinne voi heittää tuonne puitten ylite kiekon vaan eteenpäin. Ja sillä ei ole oikein väliä, että mihin se tippuu, niin todennäköisesti sieltä pääsee kakkosheittoa heittämään. Paitsi Laurihan ei tietenkään heitä puitten ylite tälläkään väylällä. Ei tälläkään väylällä, mutta siinä on... Aivan loistava heitto oli tuokin. Se varmaan meni... Vähän näytti jäävän pikkusen vasemmalle. Saattaa olla vähän ongelmia siinä, mutta sehän nähdään kohta, kun päästään. Joo. Katsotaan, lähtisikö Väinö tuonne ylös. Ei lähde Väinökään. Mennään tuommoista hysseflippiä hakemaan ja... Aivan mahtava hysseflippihän sieltä tuli. Kyllä, ja taitaa olla ihan semmoisessa paikassa, että sitten pääsee eagleä runaamaan. Kyllä, siinä varmaan on joku vähän reilu satainen jäljellä. Ja nyt näyttäisi kyllä komeilta tämä heitto, jos vaan tuon... Kyllä, tuuhan takaisin. Takaisin palaa sieltä laidasta. No, aivan niin kuin mahtavaa paikkaa ja vähän Oskarille karamellia. Nom nom nom. Ja sitten heitetäänkö sokerin voimalla, tulisiko sieltä jo? Kyllä. Elikkä tätä peliä mä näin paljon tuolla, että painetaan vaan tuonne taivaalle kaiken ylite ja... Olisikohan ollut vähän liiankin alivakaa kiekko tossa? Siinä ehkä olisiko siinä kiekkovalinta ollut pikkusen väärä, että... Hankalan paikkaan nyt kyllä jäi. Vaikka ei välttämättä kovin kaukana korilta ole, niin ei tuo mikään mukava näköinen heitto ollut. Joo, mutta sillä mä tämän väylän tuo par lukema, että Oskari heitti tuonne mehtään, sitten sieltä hysse, ja nyt sillä on ehkä, mitä hän tuossa sanoisi, 60 metriä korille. Niin justiinsa, että vaikka kaksi kertaa metässä, niin silti pääsee... Yrittämään birdia. Kyllä, eli ehdottomasti minun mielipiteen mukaan tämän pitäisi olla par 4 väylä. Aivan. Laurikin oli kuitenkin sen verran kanssa paikassa, että joutui hyppiputtaamaan kakkosheittonsa. Mutta nyt Väinö lähtee kyllä hakemaan eagleä. Pikkusen karkaa oikealle, mutta siltikin saattaa olla vielä semmoisella etäisyydellä, että tuosta pääsee hyppiputtaamaan tai puttaamaan yli. Joo, kyllä. Katsotaanpas, pääseekö Antti siellä haistelemaan eagleä. Mihinhän se hävisi se kiekko? Sielläpä on metsässä. Joo, no siitä nyt on se 30-40 metriä korille. Tuosta ei kyllä varmaan eagleä enää tehdä, mutta ei varmaan suurta vaikeutta birdin saamiseen. Kyllä. Lauri hakee sieltä tuommoisen mukava Heiser skipiin korille ja onnistuu siinä loistavasti. Ja siitä näyttäisi siltä, että Lauri jatkaa birdien sarjansa. Ja sieltä hyvän näköinen lähäri on Oskarillakin. On kyllä ehkä vähän vajaa, mutta niin, ihan on pelipaikoilla. Kivan näköinen tuo Antin päki, kun siinä on pelkkää punaista ja valkoista kiekkoa. Siinä on niinku kivan näköistä estetiikkaa tossa.
olen muotitietoinen. Olen muotitietoinen. Siitä hyvä lähäri ja nostobirdi tarjolla Antille. Joo, ja tämä minun mielestä aika paljon kertoo siitä paarlukemasta, että siellä ollaan välillä ollaan vähän metässä ja silti on kaikki tuolla birdiputilla. Väinö runas eagleä sinne, mutta pää kolmonen nyt kääntyi pikkusen liikaa ollakseen korissa. Nyt olisi Oskarilla mahdollisuus ottaa birdi. Ai, taas pikkusen vähän vasemmalle. Joo, on semmoinen pikkusen siinä heittää vasuuriin tuo putti. Lauri katsoo, että tässä on muuten birdin paikka ja ei muuta kuin 4-4. Aivan mahtava alku. Oho. Ai. Siinä nyt kyllä kävi Suomen mestarille pikku työtapaa turma. Näyttikö vähän semmoiselta hätäiseltä, tiedätkö, että mä vaan nopeasti tosta. Ootko itse tehnyt tuommoista monesti? No siis viikoittain. Joka päivä hetku. Mä vaan nopeesti ton tosta. Oho. Uppista. Työtapaturma. Joo vain. No. Oskar nyt ei tule olemaan tyytyväinen. Birdie oli puttamassa ja bokin sai. Kiitoksia Prodigille tämän videon sponsoroinnista ja ennen kaikkea koko Pro Tourin pääsponsorina toimimista. Saavutaan väylä 5. Jälleen kerran par 5. Mitä oot mieltä, onko tässä nyt par lukema kohdalla? No, kyllä tääkin aika paljon antaa anteeksi, että niin sanotaan, että kyllä tää on lähempänä vitosta kuin tuo edellinen väylä, mutta okay. Niin sanotaan nyt vaikka, että 4.5, okay. Jos ollaan vähän anteliaita. Sieltä, ui, kamalan näköinen kikki Laurilla. Oli kyllä hirveä potku. Mutta sinne se taisi kuitenkin jäädä semmoisen paikkaan, että sitä pääsee etenemään kuitenkin. Menisiköhän se Väinö jo tuolta? No nyt mennään yli. Aika erikoista, että Väinö valihti tähän väylälle sitten, että ne tuolta yliheittämisen ja tuolla aikaisemmalla, koska tässä se on ehkä hieman vaikeampi kuin edellisellä väylällä. Aivan. Mutta loistavalla lopputulemalla kuitenkin Väinö heitti tuolla. Aivan mahtava heitto oli ja se Antilaan meni kyllä kauan. Veto kanssa. Ai, menipä sanomaan. Mutta silti jäi keskelle tuota väylää tuolla, että sitä on kyllä ihan mainio jatkaa, vaikka ei ihan ollut niin hyvä kuin halusi. Nyt on Oskari. Oskari pelaa taas isoa puitte ylite. Ja jos viimeksi oli pikkusen alivakaa, niin nyt on ehkä turha ylivakaa nyt oli, toi. Joo. Laurilla on siinä ihan näkymä olemassa. Mutta pelaa kuitenkin tuommoisen varman tuohon noin. Joo, lähti hakemaan sitä varmempaa nelosa tuossa. Joo, kyllä. Ja tämä tässä taas kerran nähdään, että kun on par vitonen tämä väylä, niin tässä on varaa heittää yksi tuommoinen vähän lyhyempikin heitto. Ja silti päästään kokeilemaan birdiä. Antti heitti kakkosheittonsa tuonne korin tasalle, mutta mitähän tuosta olisi 40 metriä vielä varmaan korille matkaa kuitenkin. Päätin palata tuota polkua pitkin tuossa sitten. Joo. En tiedä, että olisikohan siinä tarkoituksena ollut saada vähän feidiä ja skippiä, että olisiko ollut niin. Pikkusen alivakaa kiekko taikka jonkinlaisia tuulia vastassa. Ja Väin, sekin katsotaan eagle-paikkaa, löytääkö sieltä koloa? Missä flippejä haetaan? Oksia kyllä löytyy. Ai, sinne se jäi. Jäi kuitenkin semmoiselle paikalle, että tuosta pitäisi pystyä kyllä korille pelaamaan. Tuosta on alamäkeen se muutaman kymmentä metriä. Ja siellä on Laurin birdi lähestyminen. Putterilla taitaa tulla sieltä ja otti puuhun, mutta ei haitannut. Sinne se jäi rinkulan sisään 9 metrin putti. Se ei varmaan Laurille ole juuri mitään tuo 9 metriä, kun aikaisemmat on ollut toistakymmentä metriä. Just näin ikkä. Ja todella kaunis kämmenheitto. Oskarilla pikkusen ottaa tuohon viimeiseen puuhun samaan, mikä Laurinkin lähäri ja haittaisi tuossa, mutta silti silläkin jäi tuohon peliin. Mutta tässä on kaunis kämmenlähäri. Kyllä, siinä oli. Siitä aivan varmasti birdi otetaan pois. Antti, eagle-haku. Oho. Oh.
Oliko tuo vähän yliyrittämistä? Joo, siinä haluttiinko vähän liikaa jo? Ehkäpä näin. No ja Oskarikin saa vihdoin ensimmäisen birdinsä siinä. Ja siinä huokastiin helpotuksesta, että josko se nyt lähtisi käyntiin. Eiköhän se. Oskari tosiaan edellisenä viikonloppuna voitti Frisbee Golfin avoimen sarjan Suomen mestaruuden Keuruulla. Ja se tuossa hänen kanssa juttelin tuossa viikolla välissä ja sanoi, että alkaa kyllä kehossa, nuoressakin kehossa tuntumaan toi, että on tullut pelattua tosi paljon. Mutta taisi pitää pari välipäivää tuossa ennen Ouluun lähtöä. Ja katsotaan, miten tässä viikonlopun aikana tuolla Oskarilla peli sujuu sitten. Laurihan jatkoi tuosta vaatimattomasti viidennellä birdillä putkeen. Ja onhan tuon sanottava tuo Väinön neljä birdia viidestä, niin on toki aika kova suoritus. Joo, kyllä on molemmat aloittanut tosi hienosti. Väylä 6. Tätä taitaa suosia oikeakätisillä, että käymme heittoa. Siinä itse asiassa on tuo puhelinpylväs, mikä sähköpylväs tuossa, niin se vähän, se ei välttämättä tule peliin, mutta ihan vaan sen takia, niin mä epäilen, että suurin osa yrittää heittää tuommoista vähän ylikääntävää midariheittoa niin todennäköisesti. Niin kuin Laurikin heitti tuossa. Joo, kyllä. Että ne. Ja Väinähän on tunnettu tästä heitosta. Tämä on Väinön voitoleipää heitto kyllä. Ja sinne se rinkiin jäi. Laurilla jäi pikkusen ringin ulkopuolelle, mutta se on ton pitkän siellä putannut tänään jo kolme sisään. Joo. Oskari heittää tosi paljon kämmentä, niin tää ei ollut yllätys, että niin Oskari valihtee kuitenkin tän kämmen linjan. Ja sieltä pieni skippi ja taas siihen puu. No nyt oli tosi hyvä heitto. Joo. On niin iloinen kaveri, että ja vasenkätisillähän tääntä joku suora heitto. Sinne taisi just jäädä tuohon 10 metrin ulkopuolelle, mutta silti kuitenkin pääsee esteettömästi puttaamaan sitä. Siellä olisi taas jonkin sortin haukan katse. Oi, nyt jätti vähän matalaksi. Mutta ei niitä kaikkia voi kukaan saa, paitsi jos on Paul McBeth. Niin ei taida juuri kukaan muu saa niitä kaikkia. Jälleen kerran Oskarilla pikkusen ylös, pikkusen vasemmalle tuo putti. Siinä näkee, että noista Oskarin puteista, että niin ollaan puhuttu ihan senteistä, niin miehen niin alku olisi ihan erilainen. Kyllä. Oskarikin olisi 5 alle tässä vaiheessa, jos olisi niin kuin nuo muutamat sentit ollut puolella. Joo, kyllä. Mutta Väne jatkaa birdie-tehtailua. Antti pisti pikkusen pitkäksi tuon birdie-putin, mutta eiköhän se tästä laita sisään sitten. Ui, menipä sanomaan. No? Se on tää selostajan kirous. Se on näköjään näin. Se oli nyt sitten Antin vuoro ottaa sitten se työtapaturma, mikä Oskarille tuli tuossa väylällä numero 4. Jaha, ja sitten ollaankin väylä numero 7. Tää on alkuun lähdetään heittämään joko suoraan, ehkä joku tuommoinen midari taikka fairway driveri, mikä hieman feidaa lopussa ja päästään keskelle väylää. Taikka sitten on mahdollisuus vetää jälleen kerran tuolta vähän korkeampaa haiseria, jos riittää rukkasta. Molemmat on ihan yhtä hyviä pelejä minun mielestä. Aivan, aivan. Väinö näytös katteleva ylöspäin. Ja niin tekeekin. Korkea driveri heitto sinne ja hirvittävän kauas. Kyllä, ja siinä justiin sopivasti päästiin tuon tuommoisen pienen tikkusen puulätäkö ohite, että ne aika lailla sinne sweet spottiin. Joo, Lauri seuraa perässä. Hyvältä näyttää tämäkin. Paitsi, että se jää just sen verran lyhyeksi, se on nyt tuossa kaikkein tihemmässä metsikössä. Katsotaanpas, että ne kummasta Oskari otti mallia. Ainakin paljon leveämpi on kuin Laurilla. On paljon leveämpi kuin Väinölläkin. Ja todella hyvä. Kyllä, oikein hyvälle paikalle. Mielenkiintoista nähdä, mitä vasuuri heittää tähän. Antilta ei ole täytetty yhtään kämmenheittoa vielä nähdä. Että en tiedä, onko
onko hänellä sitten niin kuin kyseistä heittoa käytössäkään, mutta jos tämä flex saisi... Tuliko se takaisin? Jos se tuli, se oli kyllä se oli tosi pitkä ja hyvä heitto. Laura jäi onneksi tuommoinen hyvä hysseaukko tuohon heittopaikalle. Ja vähän jäätiin vajaaksi. Vähän jäi vajaaksi, mutta kuitenkin semmoiselle etäisyydelle tuosta ei tarvitse putteria kummasen painaa tarjoilla. Oskari laittaa pikkuisen leveän näköiseksi. On muuten pitkä. Aika hyvä puuosuma. Kerrankin näin. Joo, se on sitä Suomen mestari onnea. Just näin ikään. Väinö laittaa vakaat. Olisikohan A2 ollut, kun tuollaisella vakaudella. Siinähän taitaa A2 lukeakin. Kyllä. Kyllä sä tunnet kiekkos. No. Silloin tällöin käy tuuri. Melkoista hysseflippiä. Nyt on muuten pitkän näköinen heitto. Jo melkein kameramiestä pää. Ja siinä oli tuonne ei kyllä haluta. Ei, tuonne ei haluta tuonne pitkäksi. Että ne, siinä on vielä aika mukava tuommoinen hiekka-alue, mihin saa sen kiekon jarruttamaan. Että ne, siinä oli ehkä vähän nyt, olisiko ollut liian pitkä avaus, että ei oikein tiennyt, että mitään heittää. Aivan. Sieltä nyt sitten Laurilla puttipaikka. Ai, korin katolle. Edelleen jäi matalaksi, nyt meni katolle, mutta joo. Helppoja paareja sitten. Kyllä, mutta ne helpot paaret ei välttämättä riitä, jos tuossa vieressä on tämmöinen Väinö Mäkelä. Kyllä. Joka ottaa näitä helppoja pördejä. Väinöllä 7 välin jälkeen 6 alle. Ei kyllä jätä paljon toivomisen varaa. Ja sieltä nyt sitten Oskarillekin birdi. Ja ilma on tyytyväinen kyllä. Mukava, se kyllä maistuu. Antilla vielä paari putti siinä ja just yläriman kautta. Sehän riittää. Se riittää. Laurille paarin nostelut siitä myöskin sitten. He kaksi päällä jäljellä tämä etuysi ja tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa siitä, että jos tykkäätte tästä meidän videosisällöstä ja selostuksista YMS, niin patreon.com/discgolffinland. Siellä voi käydä tukemassa meidän toimintaa. Jos haluatte nähdä näitä videoita enemmän ja tiheämmin ja nopeammin, niin se on kaikkein paras tapa auttaa meitä siihen tekemiseen. Väylä 8. Nyt taitaa olla toiseksi vaikein väylä. Ehkä jopa radan vaikein väylä. Joo, kyllä tämä varmaan on radan haastavin väylä. Että meillähän ei ole tässä tilastoja näkyvillä, mutta ne, jos oltaisiin vähän parempia selostajia, niin voitaisiin kahtoa ne tilastot jostain. Mutta ne, siihen ei lähetä. Ei myö lähetä siihen linjalle ollenkaan. Mä vaan luotetaan siihen, että tämä on radan vaikein väylä, eli par 4. Kyllä, Väinöllä on hyvän näköinen avaus, mutta ihan pikkusen jäi oikealle ja siitä voi olla esteellinen näkymä tuohon korille. Joo. Oskarilla kääntääkö tarpeeksi? Ei käännä. Ja nyt ollaan kyllä hankalan näköisessä paikassa tuolla. Katsotaanpas, että niin sinne tosiaan pientä semmoista ylikääntävää, ei nyt välttämättä tarvi olla ihan mikään distance driveri, mitä heitetään, mutta niin siihen pitäisi saada semmoiselle hyvälle paikalle, mistä pääsee tuohon viimeiseen ränniin heittämään jonkin sortin kämmentä tai rystyä. Laudalla kävi hyvä tuuri tossa, että oli menossa tuonne pahanikoiseen metsään, mutta metsä hylki ja laittoi sen takaisin tuohon polulle sitten. Ai, nyt näyttää kyllä, oli kyllä huono heitto Antilla. Joo, siinä vähän lipsahti, mutta sitten heitettiin peliin vaikea heitto tuosta heti hatun nosto. On kyllä pakko sanoa, että noita ei moni osaa pelata kyllä tuota heittoa. Ja taas löytyi mänty. Joo, se on paha tuo pieni ränni tuossa, joka tulee hyvinkin nopeasti vastaan. Että Oskaria ei kiinnosta rännit, niin menee ylite. Oskari on muuten heittänyt kaikilla väylillä kämmenä tähän mennessä. Joo, niin on tainnut kyllä heittää. Ja onko näistä muista kavereista heittänyt kukaan vielä kämmentä? Ehkä no, Lauri ainakin heittänyt. On, ja Väinö otti sen yhden birdin tuossa sille kämmellä härnä. Aivan. Väinö on melkein tuossa rännissä, mutta just sen verran ulkona, että on pakko heittää tuommoinen pommi tuonne noin. Toivottavasti pääsee nyt korille asti siitä vielä birdia. Tästä ei nimittäin varmasti monta birdia ole tullut tältä kyseisiltä väylältä.
Joo, ei, joku Savelan Rauli otti, mutta en tiedä kyllä muista. Okei. Turpeisella on hankalan näköinen paikka ja armeija golfia vasemmalta oikealle ja oikealta vasemmalle. Left, right, left, right. Joo, kyllä. Siinä on... Ai. Oh. Siinä vähän lipsahti kyllä kämmennyt. Suoraan siihen eessä olevaan puu. Laurillahan tässä ihan birdie putti. Ja yli seilaa tämä. Mutta siitä kyllä pitäisi paari olla hyvinkin tehtävissä. Ja paari tältä väyltä ei missään nimessä ole huono. Joo, tää on niitä harvoja väyliä täällä, missä tuota niin, kokee, että se paari ei ole se tuota niin, niin pahin mahdollinen lukema. Aivan. Antti nostelee sinne bogipaikoille. Vai onko jo tuplapokipaikoilla? Taitaa Antti olla jo tuplapokipaikoilla ja Oskarilla on siellä... Onpas... Ui. Kyllä oli pikkusen hyvän näköinen haku siinä. Oli joo, se oli Oskarin paariputti. Lauri laittaa paarin korttiin. Väinö varmasti samaa tavalla. Joo, Väinöllä on tuo tuttu tonnin seteli naama, mikä tuossa. Oho! Kappas vaan. En osannut odottaa tätä juonen käännettä. No olipas yllättävä, joo. Ihan näytti olevan niin kuin kaikki kunnossa tuossa, mutta sen verran se jäi vaan vasemmalle, että se ei tuo Bridgin kori sitä sitten hyväksi. Oskarille boki. Ja Antille taitaa tosiaan tuplatista tarjolla. Kyllä. Eli Lauri sai tota boksin tuolla par heittämisellä. On vaikea. Joo, se tuota niin, josko tuo nyt sitten todistaisi sen väylön vaikeuden. Niin, aivan. Ja sitten onkin vuorossa mahdollisesti yksi pisimpiä saametrin heittoja, mitä mä tiedän. Tuo on tosi jyrkkä tuo ylämäki tuossa, mihin heitetään, että ne 100 metriä normaalisti on näille kavereille midari, ja nyt veikkaan, että joka ikisellä ukolla on driveri kädessä. Näyttäisi siltä. Ui. Ai. Pikkusen jätti vasemmalle ja siellä ollaan montun pohjalla. Tuolta ei kuitenkaan pitäisi olla ihan kamala hankala päästä korille sitten kakkosheitolla. Joo, että niinku, jos tässä nyt vähän tulee ampua ohi, niin mieluummin tuonne oikealle, että niin, tämä elää mene sinne. Joo, tämä vasen puoli, niin siellä tulee ne vaikeudet tällä väylällä. Mutta Väinöllä näytti menevän sen verran kauas, että se ei ehkä jäänyt tuohon pahimpaan metsään tuossa. Joo, no sehän kohta myö nähdään, että minkälainen paikka siellä on. Oskarilla riittää tuota rukkasta. On kyllä komea heitto. Ja aivan mahtavaa. Sinne kympirinkiin, ringin rajoilla ainakin ryömii tuossa. Ja mites Antti? Antilla kanssa kyllä heittovoima riittää tuonne ylös, jos saa kiekon kippaamaan sinne. Ja ei aika ihan. Aika paljon tuntuu tuuli ottavan tuohon kiekkoon tuossa. Joo, ei ihan saanut kääntymään ylös. Että niin, sinnehän on tuonne ylämäkeen, niin vähän alivakaampaa yleisö voi heittää, mitä kuvittelee. Kyllä. Ja Laurin kämmenheitto kivasti siihen 6 metriin. No Väinö pääsi kuitenkin tosiaan tämmöisen paikkaan, että täällä ei enää ole montaakaan puuta enää tiellä, mutta on tässä hirvittävän paljon ylämäkeen tietysti. Joo. Sieltä taas nähdään A2 lähäri ja sinne se meni 6 metriin sekin. Joo, oikein hyvä lähestyminen. Täällä oli ihan mukavan näköinen kolo siellä, mistä pääsi. Kyllä. Antti pelaa kori alle Wardeninsa sinne ja... Ja ottaako Oskari? Oskarilla olisi nyt mahdollisuus ottaa tästä seuraava ainoa birdie. Ai. Taas vähän vasemmalla. Vähän vasemmalla ja vähän alas. Että ei ole ollut tänään, kun jos jaksatte käydä vilikasemmassa tuo aikaisemman selostuksen tuosta SM-kisoista, niin katsotte, miten se Oskari puttasi siellä. Niin tämä on melko tuota, niin yllättävää, että nyt ei ole lähtenyt ihan samalla lailla mopoa käyntiin. Just näin ikään. Mutta nyt näyttää siltä, että sillä olisi paarit tarjolla. Joka veijare tästä väylästä sitten. Väinö naulaa. Antille paaria ja Oskarille paaria. Jo vain. Hei, siinä oli 9 ensimmäistä väylää pelattuna.
Oulun Virpiniemessä kisat jatkuu tässä tällä heittuella. Semmoisessa tilanteessa, että Laurilla on 5 alle, Vänillä on 5 alle, Oskari on paarissa ja Turpeis Antilla 2 plussaa. Tästä on kyllä hyvä lähteä. Varmaan saadaan, uskoisin, että nähdään Oskarilta vielä vähän kirja tuossa noiden jälkimmäisten 9 päivän aikana. Kyllä luulisin, että nuorella pojalla noiden SM-mestaruuden jälkeen on sen verran poltetta, että niin sieltä varmaan jotain, jonkin sortin hyökkäystä haetaan. Aivan varmasti, aivan varmasti. Kohtapa tulee sitten takaysi tästä näin ikään. Sitä odotellessa toivotan teille oikein aurinkoista päivän jatkoa. Minä olin Hiltusen Arttu ja mulla oli mukana tässä Rauli Rändi Savela. Näis, ei muuta kuin morjestaan. Heipati hei. Pati, hei.